Heipä hei! Opiskellaan verbityyppi 1. Katsotaan tämän verbityypin myönteinen ja kielteinen muoto. Videon lopussa on tehtäviä ja esimerkkilauseita. Aloitetaan. Esimerkiksi verbit puhua ja kysyä ovat verbityyppi 1 verbejä. Tämän verbityypin tunnistaa siitä, että sen lopussa on 2 vokaalia ja verbi päättyy joko A- tai Ä-kirjaimeen. Kun taivutat verbiä, eli kun haluat sanoa kuka puhuu, ota verbin perusmuodosta pois viimeinen vokaali A. Tämä on verbin vartalo. Tai ota pois viimeinen vokaali Ä. Tämä on verbin vartalo. Liitä sen jälkeen persoonapäätteet verbin vartaloon. Minä puhun, sinä puhut, hän puhuu, me puhumme, te puhutte, he puhuvat. Ja samalla tavoin kysyä verbin kanssa. Minä kysyn, sinä kysyt, hän kysyy, me kysymme, te kysytte, he kysyvät. Verbillä on 6 persoonapäätettä. Ne ovat aina nämä sanat, mutta hän muodossa on pitkä vokaali, joka riippuu verbistä. Katsotaan sitä hieman tarkemmin. Puhua, hän puhuu, pitkä U. Kysyä, hän kysyy, pitkä Y. Sanoa, hän sanoo, pitkä O. Etsiä, hän etsii, pitkä I. Lähteä, hän lähtee, pitkä E. Ymmärtää, hän ymmärtää, pitkä Ä. Tässä verbityypissä on KPT-vaihtelu. Nukkua. Nukun, nukut, hän nukkuu. Nukumme, nukutte, he nukkuvat. Lukea, luen, luet, hän lukee. Luemme, luette, he lukevat. KPT:n vahva muoto, eli koota on enemmän, perusmuodossa, hän muodossa ja he muodossa. Katsotaan 2 esimerkkiä P:n vaihtelusta. Hyppiä. Hypin, hypit, hän hyppii. Hypimme, hypitte, he hyppivät. Sopia. Sovin, sovit, hän sopii. Sovimme, sovitte, he sopivat. Huomaa, että P on vahva, eli P:tä on enemmän perusmuodossa, hän muodossa ja he muodossa. Katsotaan vielä T:n vaihtelu. Soittaa. Soitan, soitat, hän soittaa. Soitamme, soitatte, he soittavat. Huutaa. Huudan, huudat, hän huutaa. Huudamme, huudatte, he huutavat. T on vahva, eli T:tä on taas enemmän perusmuodossa, hän muodossa ja he muodossa. Kun teet negatiivisen verbin, muista aina ei-sana. En, et, ei, emme, ette, eivät.
Ota verbistä ensin verbin minä-muoto. Esimerkiksi puhua verbin minä-muoto on puhun. Ota sitten pois n. Tämä ei ole vaikeaa. Kuten huomaat, tämä muoto on kaikissa muodoissa. Minä en puhu ranskaa, sinä et puhu espanjaa, hän ei puhu arabiaa, me emme puhu kiinaa, te ette puhu venäjää, he eivät puhu venäjää. Puhu, puhu, puhu. Muista aina ei-sana ja tämä muoto verbistä. Katsotaan toinen esimerkki. Tietää, verbin minä-muoto on tiedän. Otetaan n pois. Minä en tiedä, sinä et tiedä, hän ei tiedä, me emme tiedä, te ette tiedä, he eivät tiedä. Kuten taas huomaat, ensin tulee ei-sana ja sitten tulee sama muoto jokaisessa persoona-muodossa. Harjoitellaan seuraavaksi verbin taivutusta. Jos haluat, voit painaa paussin ja tehdä tehtävän. Katso sen jälkeen vastaukset. Kirjoita myönteinen verbi. Minä asun Suomessa. Sinä puhut arabiaa. Hän soittaa ystävälle. Me kirjoitamme viestin. Te luette paljon. Lapset leikkivät pihalla. Kirjoita kielteinen verbi. Paina taas paussia, jos haluat tehdä tehtävän ensin itse. Katso sitten vastaukset. Asua verbin minä-muoto on asun. Otetaan sieltä n pois ja muistetaan myös se ei-sana. Minä en asu Suomessa. Sinä et puhu arabiaa. Hän ei soita ystävälle. Me emme kirjoita viestiä. Te ette lue paljon. Lapset eivät leiki pihalla. Seuraavaksi katsotaan esimerkkilauseita. Kuuntele ja lue. Ymmärrätkö? 1. Lähden kurssille. 2. Opettaja auttaa minua. 3. Hän puhuu myös englantia. 4. Opiskelijat puhuvat hyvin suomea. 5. He ymmärtävät suomea. 6. Me luemme, kirjoitamme ja puhumme paljon. Kaikki alleviivatut verbit ovat verbityyppi 1 verbejä. Katsotaan vielä muutama esimerkki lisää. Kuuntele ja lue. Ymmärrätkö? 1. Anteeksi, en ymmärrä. Voitko toistaa? 2. Anteeksi, emme ymmärrä. Voitko sanoa uudestaan? 3. Emme ota bussia, otamme junan. 4. He eivät tiedä osoitetta. Minä tiedän sen. 5. En muista hänen nimeä. Minun ystävä muistaa. 6. Te ette puhu arabiaa. Te puhutte englantia. Hyvä. Tässäkin kaikki alleviivatut verbit
ovat verbityyppi 1 verbejä. Tässä verbityypissä on paljon verbejä. Voit painaa paussin ja lukea verbit. Laita kommenttikenttään viestiä, jos haluat kysyä jotakin. Kiitos. Nähdään pian.